Olipa ne tarkkoja. Onpa ne pieniä. Kato kun tää yksi painaa ihan hullua kyytiä. Menee vauhdilla tonne, mä ajattelin, että ne jäis pyörimään vähän tähän. Ne varmaan kato muistaa, että tää hullutteli tää vaaleja. Onks toi se vaaleihin? Se on silleen. Kyllä, niin. Vaaleja, se on se se on ihan ihmeistä. Oikein pukittelee tässä. Se on semmonen, joka on 1,000,000 litraa vai mitä se oli lypsänyt maisteen. Aivan hirveen paljon määrä. Se on valkoinen. Niin. Kaakalehmät tulee tonne kai, osalla on. Ei oo kaikki. Ei ne oikein tiedä mitä ne tekee, koska ne on ollut niin pitkään tuo naapurilla.